Morjes, morjes. Hei, iso kiitos kaikille, jotka olette katsoneet mun Motorheadin 5 suoraan videota muutamien viime päivien aikana. Se on saanut tosi hyvin katsojia ja kiitos kaikille, jotka olette kommentoineet sinne, laittaneet listausta omista suosikki Motorhead-levyistä ja haastaneet mua ja aivan loistavia kommentteja. Hienoa nähdä, että Motorhead kiinnostaa ja yhdistää ja tämä videokin oli tosi hauska tehdä, vaikkakin niin kuin laitoin siinä, niin että vaikeahan oli valita, niin kuin monella muullakin tuntuu olevan siellä, että niin hyvän bändin, niin laajasta tuotannosta, niin vaan sitä viittä levyä, mutta mä päätin, että mä teen tähän tämmöisen pienen Bonari-videon sitten vielä, kun Motorheadista oli juttua, ja löysin tuolta tämmöisen Metal Hammerin Metal Attack-lehden. Selataan tää läpi. Eli tää on vuoden 1991 ilmestynyt Metal Hammer-lehden tämmöinen erikoisnumero Metal Attack. Näitä ilmestyi jonkun verrankin, niin yhteislehti Alice Cooperista ja Motorheadista. Luetaan läpi, katsotaan miltä tämä näyttää. Yeah. Joo, eli Metal Attack 3/91. Tämähän on Metal Hammer-lehden tämmöinen special-numero, jota ilmestynyt. Ja jännähän tässä on se, että täällä lukee Finland ja 16 markkaa. Eli tätä on erityisesti myyty Suomessa, on muuallakin, mutta se, että täällä on ollut Suomen hinnat kyllä, niin kertoo sitten jotain lehden levikistä, että kun on painettu kuitenkin näille Pohjoismaiden markkinoillekin ihan oma lehtensä. Mä muistan kyllä, että näitä ilmestyi sitten, mulla on toinenkin lehti, jossa on sitten Skid Row ja Guns N' Roses yhdistettynä, että siinä on Axl Rosea ja Sebastian Bachia yhdessä, mutta tässä nyt sitten on Alice Cooperin Motorhead ja 4 Megaposters sanoo, julisteita mulla ei ole enää, on täällä muuten sitten englannin hinnatkin puntaa ja jotain muutakin. No joka tapauksessa Suomi mainittu, ei muuta kuin torille. Eli tämä on erikoisnumero, missä on Alice Cooper ja Motorhead yhdistettynä ja sitten tässä on yhteisjuttu kuvasessioineen Alice ja Lemmyn kerran napsastu. Eli herrat on sitten saatu yhdessä studioon kuvattavaksi nimenomaan tätä lehteä varten. Tämä alkaa Cooperilla, License to Thrill, eli täällä on Alice Cooperin historiaa. Kerrotaan vuodesta 68 lähtien tapahtunut sitä sun tätä. Joo, englanninkielinen lehti muuten. Metal Hammerhan ilmestyi Saksassa, mutta muuttui sitten jossain vaiheessa englanninkieliseksikin, että eihän sitä Saksaa kukaan ymmärtänyt missään, että englantia sentään hieman enemmän no niin kuin kansainvälisesti. Totta kai näitä lehtiä sit monesti ostettiin pelkästään kuvien takia. Muistan, että varsinkin ruotsalaista OK-lehteä, ja siinähän ne storit ei OKissa ollutkaan mitenkään tärkeitä, vaan enemmänkin siinä panostettiin kuviin, mutta tässä on nyt sitten tarinaakin paljon. Täällä kerrotaan ensin tosiaan tämä Cooperin uran historia, ja kun tämä nyt on ilmestynyt sitten 91, niin tässä varmaan sitten eletään justiinsa Alicen kohdalla thrash-aikaa, että sikäli menestystä. Pitkä historiikki juttu, kuvia paljon eri uranvaiheilta. Joo, ja tämä päätyykin sitten, tässä näyttää olevan tätä thrash-aikaa ihan selkeästi tämä loppuvaihe.
Joo, kerrotaan Twisted Sisterin levyn vierailusta, missä Alice kävi Come Out and Playllä vierailemassa. Sitten täällä on He's Back hitistä Friday the 13-leffaan. Ja tässä on kyllä sitten viimeisenä mainitaan, että Hey Stupid single on ilmestynyt, että nähtävästi koko levy ei ole vielä tullut, mutta sinkku on putkahtanut ulos. Siitähän on kerätty kaikkia Alicen sanomisia vuosien varrelta, mitä herra on heitellyt kommentteja. They have blood on their hands, sanoo Alice muusikoista, jotka mainostavat huumeita lauluissaan. Ja sitten Alice meeting on Kane Roberts first time. Normally nothing throws me, but when I saw that monster I got scared. No joo, tämmöistä legendalausahdusta. Sitten Alice Cooperia Asta Zetaan, eli täällä on nyt sitten kerätty kaiken näköistä aakkosten mukaan. Tää oli jännä, täällä on Quiet Boys mainittu kuun kohdalla ja sitten täällä sanotaan, että Alice Cooper oli niin innostunut tästä Quiet Boysin debyyttilevystä, että päätti kutsua laulaja Spikein ja kitaristi Guy Balein kirjoittamaan materiaalia uudelle Hey Stupid-albumille. Vielä ei ole varmaa, millaista materiaalia levyllä ilmestyy. Sillä levyllä oli kyllä paljon vierailijoita ja paljon biisintekijöitä, mutta mä en kyllä muista, että sillä levyllä loppuvaiheessa olisi ollut lopullisessa versiossa mitään Quiet Boysin tyyppien tekemiä biisejä. Jos muistan väärin, niin sori siitä, mutta Hey Stupid on mun mielestä muutenkin semmoinen levy, että okei, siinä on paljon hyvää, mutta se on kyllä, koska siinä oli sitten Trashin jälkeen niin iso menestys, niin Alicella selkeästi mahdollisuus pyytää ketä vaan tekemään biisejä ja soittamaan kanssaan studiossa, että se on ehkä vähän liian semmoisesta pöhötyksestä kärsivä levy sitten kokonaisuudessaan, että se on vähän sama kuin Gene Simmonsin 7-8 soololevyn tekeminen, kun oli mahdollista pyytää kuka vaan studioon, niin ei se lopputulos ollut kovin häävi. No, en mä sitten sano, etteikö Hey Stupid olisi hyvä levy, mutta mun mielestä se kärsii siitä, että siinä on liikaa tekijöitä ja liikaa tyyppejä ja olisi vaan tehty semmoinen vahva bändilevy eikä kohellettu joka suuntaan. B-kirjaimessa on Budweiser, koska aikoinaan silloin, kun Alice nauttii alkoholia, niin 40 tölkkiä päivässä oli normaali setti Budweiseria tämän mukaan. Jop. Sitten Live Prince of Darkness, täällä on live-settiä, showsta kerrotaan ja live-kuvia. Joo, mä olen itse nähnyt Alice Cooperin 3 kertaa livenä ja onhan se joka kerta ollut kyllä ihan huima show, että ei ole tarvinnut lähteä pettyneenä kotiin niiltä keikoilta. Ja yhä edelleenkin mies vanhoilla päivillä jaksaa ja heittää. Alicella on nykyäänkin niin loistava bändi, että sitä on kyllä ilo seurata niitä livepätkiä tuolta netistäkin, kun ne heittää. Ja se, mikä myöskin ilostuttaa aina, niin Alicen kohdalla se settilista elää, eli sinne otetaan biisejä, jopa semmoisia harvinaisempia uran ajalta olevia biisejä livevetoihin mukaan, ja se on aina riemastuttavaa. Kertoo sellaisesta artistin luovuudesta edelleen ja siitä, ettei jämähdetä soittamaan sitä, vaan niitä best of settiä kokonaisuudessaan vuodesta toiseen.
mikä olisi kaikkein helpointa. Sitten on diskografiaa. Joo, Trash täällä on viimeisin levy, mikä on sitten ilmestynyt 89 vuonna. Sitten on kysytty Cooperilta kauhuelokuvista. Tiedetty hänet kauhuelokuvien ystäväksi. Aika tämmöistä peruskamaahan täällä on Elm Streetit, Friday the 13th, Psycho, Poltergeist, Hellraiser, Lost Boys ja Evil Dead. Ei nyt mitään ihan niin kuin outoa kamaa, että aika tämmöistä niin kuin mainstream-kauhuahan nämä on. Toki täällä on sitten Trick or Treat, ihan mielenkiintoisesti mainittu, ja Prince of Darkness, John Carpenterin leffa, jossa sitten Alice itse esiintyi, mutta tässä on jännä, Alice sanoi, että hänen mielestä The Thing ja Halloween on parempaa Carpenteria, että Carpenter ei ihan parhaimpaansa päässyt tässä elokuvassa. Jännä kommentti sikäli, että Alicella on siinä ihan kohtalainenkin rooli siinä elokuvassa. Stupid Pigs, eli tämmöisiä vähän hassumpia juttuja. Tämä oli näissä showssa toi hammasharja. Siellä on karies hyökkää tuolta ja hampaissa ja Alice käy hammasharjalla kimppuun. Ja sitten nämä kaikki salapoliisihommat ja muut, niin ei ne nyt aina ole ura osunut ihan nappiin näiden ideoiden kanssa, että kyllä välillä on menty aika kovaakin mettään. Jep, Clash of the Titans, eli sitten tulee tässä lähden keskivaiheella tämä juttu, missä sitten Lemmy ja Alice kohtaavat toisensa. Herrat kyllä osaavat poseeraamisen taidon tässä, että yhteishaastattelua sitten, missä miehet kehuvat toisiaan sitten oikein olan takaa. No niinhän se menee tämmöisissä jutuissa. Ihan pitkä juttu. Mutta en mä nyt tiedä, onko tässä mitään isompia paljastuksia tullut. Aika tämmöistä herrojen keskeistä selkään taputteluahan tämä tuntuu olevan, mutta mielenkiintoista joo. Sitten alkaa Motorheadin osuus. Born to Lose, Live to Win, Motorhead the Story. Ja varmaan menee samaan kaavaan mukaan sitten, kun meni toi Alicen juttukin joo, eli tästä lähtee historiikille käyntiin, bändin alkuajoista kerrotaan ja sitten miten kokoonpano alkaa muuttua. Siellä on Robo Robertson tullut jo tuohon kohtaan ja no niin, katsotaan nyt. Tämä mun kamerasysteemi romahti tuossa ihan kivasti, että onnistuuko tämä lehdenluku loppuun ollenkaan. Jos näkisitte tuon virityksen, niin ette ikinä uskoisi, mutta enpä lähde nyt siihen. Joo, jatketaan. Eli tätä Motorhead-historiikkia tässä käydään storia läpi. Yhtä kattavasti näyttää olevan tämäkin story sitten tässä läpikäytynä kuin toi Alicen juttukin. Ja sama täältä tulee näitä tämmöisiä bändin heittoja, lentäviä lausahduksia. Actually I'm a woman, sanoo nyt Lemmy. Ihan yhtä järkeviä kuin noi Alicen lausahduksetkin.
Rock-tähdiltä ei kannata ehkä kysyä kovin syvällisiä, en mä nyt halua yhtään mollata. Ja sitten jos niistä joku haluaa enemmän ruveta puhumaan, niin sitten se menee semmoiseksi ponon kaltaiseksi maailman parantamiseksi, mutta jos täällä Phil Campbell on sanonut AIDSista, kun on kommentoitu, sanonut vaan, että wanking is better than dying. Se kertoo kyllä kaiken. Sitten samalla lailla Asta Zetaan. Tämä ihmetytti, täällä on Zetassa Zodiac Mindwarpin kuva, mutta jäänyt teksti sitten pois. No toisaalta Zodiac Mindwarpin olisi voinut yhdistää ihan yhtä lailla Alice Cooperiin kuin Lemmyynkin tai Motorheadiin. Wendy O. Williamsia täällä sitten Jimi Hendrixia tietysti mainitaan, jonka kitaran roudarina Lemmy nuorempana toimi. Zodiac Mindwarpista tuli mieleen, näin tuossa videopätkän herran tai bändin Facebook-sivulta, Mark Manning, hän on omalta nimeltään, niin se oli aika surullista katsottavaa, että herralla on niin paha muistisairaus nykyään, hän on vanhentunut, että hän ei muista bändiä jostain yhtään mitään. Sääli. Siitä on live-juttuja, joo. Siellä Wendy O. Williamsin kanssa vedetään Live Blitz Motorhead ja diskografia. Viimeisin levy on ollut 1916 vai? Joo, kylläpä vain. 91 ilmestynyt juuri. Ja tämmöisiä hassuja kuvia, mitä oli Alisestakin. No Motorheadin tyypit nyt on aina osunut hassutella. Siinä on mielenkiintoista, että siinä Wurzel silittää Phil Campbellia ja Lemmy heiluu jonkun talikon kanssa. Herrat on puutarhassa. Ja sitten täällä on vielä jokaisesta ukkelista. Filthy Animal Taylorista tuli vanhemmiten hassun näköinen, varsinkin kun se pisti tuommoiset tiukat jumppatrikoot päälle. Tiukka äijä, mutta en tiedä, onko se joku korsettikin vielä alla, näyttää vähän siltä. Ja sitten vielä Phil Campbell viimeisenä. Eipä Motorhead-miehistä kovin montaa hengissä enää. Mickey D porskuttaa viimeisestä, mutta kyllä näistä vanhemmista staroista alkaa pikkuhiljaa aika jättää. Ja sitten täällä on Poster Express Metal Hammerin tällaista julistelehteä vielä mainostettu erikseen, että kyllä Metal Hammer on ollut myyvä lehti, että jos ajattelee, että heillä on se peruslehti ilmestynyt ja sitten koko ajan tullut tämmöisiä ekstroja ja aivan mainio. Täytyy kaivaa, jos mä löydän sen Skid Row-kunnarit saman lehden, niin plaraillaan sekin läpi, että katsotaan mitä löytyy. Mutta kaikin puolin kiitos kun katsoit. Tämä oli tämmöinen ekstra lisäjakso tähän Motorheadin 5 suoraan, niin olkoon tämän bonuksena sinne. Ja lehden lukuja jatkellaan tuossa, mutta seuraavaksi varmaan sitten taas 5 suoraan. Palaamme asiaan. Semmoista sutinaa oli Metal Attackissa. Mun pitää penkoa, jos mä tosiaan löydän sen toisen omistamani Metal Attackin, missä on Sebastian Bachia ja Axl Rosea. Ihan saman kaavan mukaan muistaakseni tehty, niin katsotaan, jos mä löydän sen, niin tulevaisuudessa ehkä siitäkin jakso. Edelleen mulla on tekeillä se John Carpenterin 5 suora tulossa joskus, joo. Ja nyt lauantainahan kuvataan sitten tämä suuri Glam Rock Tukka heavy jakso, mihin mä saan erikoisvieraan. Pidän vielä suun supussa, mutta varmaan sitten joskus ensi viikon tietämissä ilmestyy tämä jakso. Kiitos kun katsoit tämän lehdenluvun ja paina peukkua ja tilaa kanava, jos et ole tilannut. Se olisi tärkeää, olisi kiva saada teitä entistä enemmän. Siellä on nyt jo laatukatsojia, mä tiedän, kommenteista tulee huomaa todellisia musiikin ystäviä sillä puolella, mutta kanava on auki, lisää porukkaa mahtuu. Kertokaa naapureille ja sukulaisille, että Kivelä is ready. Paina
tilanappulaa ja tullaan kavereiksi. Ei mitään. Mukavaa jatkoa, nähdään taas. Moikka!